Tervehdys, se olisi Jusu täällä. Tänään meillä on tosi spesiaali Jusu kokkaa oikeesti. Meillä on Jusu kokkaa viinispesiaali. Mä sanon oikeesti, jos tää video saa hyvin näyttökertoa, niin me testataan tehdä ES-viiniä. Että ES valitettavasti on kyllä käymisen estoainet, tieks? Pilaantumisen estoainetta, niin mä en tiedä, miten vitussa toimii. Tuskin siihen tulisi prosentteja, mutta me voidaan kokeilla sitä, me voidaan yrittää sitä. Mutta tänään meillä on tämmönen, mitä me ollaan Eeron kanssa testattu, mikä on oikeesti niinku ihan hyvää. Meillä on tietysti 6 kiloa täällä sokeria. Okei, itse asiassa ei ole 6 kiloa sokeria, koska me korvataan osa siitä sokerista tällä hunajalla. Mansikoita, ihan vitusti ekstra mansikoita. Marjasekoitus, täällä on kaikki eri marjoja. Mustikoita, sitruunaa, vahvaa minttua, viinihiivaa. Ja sitten desinfiointiainetta. Joten nyt ihan ensimmäisenä meidän pitää desinfioida tää pömpeli. Tosiaan hinnaksi näille kaikille tuotteille tuli toi joku 28 euroa suurin piirtein ilman tätä ämpäriä. Joo, mä rupeen miettimään, miten tätä desinfiointiainetta käytetään ja lähdetään siitä eteenpäin. Tota on kyllä. Mitenköhän Eero on pitänyt tätä? Kattokaa nyt tätä. Nom nom. Nom nom. Mut sukat kyllä kastuu ikävästi. Rest in peace, mulla on vielä ihan pitun siistit sukat. Että edes näe niitä, siellä on Patrick Star. Hai se ihan shampoolle. Se on tommoista mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Sitten täyttäkäämme hänet vedellä. Me menemme keittämään marjat ja sit kaikki vedet, mitä tonne menee. Ja annetaan ton olla 5 min. Nostakaa taideteos, 50 euroa, siinä on mun nimmari. No niin, sit mä keitän nää. Se on varmaan ihan vitun boring, kun mä keitän paskaa, niin siirrytään seuraavaan juttuun, mikä ei ole näiden keittäminen. No niin, täällä se nyt on. Se on desinfioitu. Sit se pitää huuhdella se desinfiointiaine vittuun. Ja sit me keitetään tänne vielä vettä, niin se on varmasti sit desinfioitu kaikki, mitä täällä on. Tää on ihan vitun kuumaa vettä, äijät polttaa ihan vitusti jalkoi. Tätä on. Mites se? Seppo sanoo joku 5 kiloa hiivaa, en mä tiedä, 6 kiloa sokeria. Siitä on paljon iloa. Vähän hiivaa ja sokeria. 6 kiloa sokeria, siitä on paljon iloa. Ei, sokeria 6 kiloa, siitä on paljon iloa. Jotain en mä vittu, joo. Paketti hiivaa ja sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon. Pullo pankolle ja hyvää tulloa! Sitten tosiaan pistetään noi hiivat sinne, sitten ne hiivat syö tätä sokeria, sitten ne paskantaa allensa ja sitten se hiilidioksidi tulee ulos tästä. Sitten me täytetään toi vedellä, että siinä on semmonen niinku lukko, että siitä ei pääse niinku likaa sisään, mutta sitten siitä pääsee ne kaasut ulos. Hiiva on itse asiassa sieni. Tiesittekö, hiiva on sieni. Mun lempisieni on semmonen kuin Penis Envy, koska sen nimi on legit kullikateus ja se näyttää vähän kullilta. Siksi se on paras sieni. Otetaan toi hetkeksi irti ja kaadetaan sinne lisää kiehuvaa vettä ja sit keitetään sitä lisää. Ja koitetaan olla kaatamatta itsemme päällä, koska sitten tulee iso pipi. Sitten dumpataan sinne hunajaa. Tietysti te lapset periaatteessa tarvitte vaan sokeria ja hiivaa ja vettä. Mut sit tää maistuu ihan hirveelle. Mä rakastan hunajaa, kattokaa kuin siistin näköistä tää on. Holy shit. Tiesittekö, että jos hunaja on ilmatiivissä tilassa, niin se ei tyyliin ikinä mene vanhaks. Mä en ymmärrä, jotkut ihmiset on silleen, että mä en voi syödä mansikkajugurttia, missä on mansikan palasia. Mut niinku mitä helvettiä, se on vaan mansikkaa. Niinku mitä helvettiä. Mä voin syödä mun mansikkajugurttia, kun tässä on mansikkaa, se on iso palanen. Tää kirvelee ihan vitusti mua sormesta. Mä en edes tiennyt, että mulla on sormessa haava, mut... Ai tuollakin on haava, mitä vittua, vittu että kirvelee. Me joudutaan nyt meneen tän tuskan läpi, valitettavasti tällä kanavalla. Tää on osa tätä challengea, polttaa jalat ja servata kädet. Ne on ihan hyviä palasia näin. Tehdään niin, pistetään se tänne, jos se menee. Toivotaan, että vahva minttu on oikeesti vahva, koska me ollaan pistetty tonne minttua, mutta ei se oikein maistu sieltä. Nää pitäisi ehkä pistää pienemmiksi palasiksi, en mä tiedä. Pistetään tää koko keppi, kun se irtos. Annamme broidille hieman lannoitetta. Tätä kuuluu pistää ihan vitun vähän, niin kuulisen tipan. Meni varmaan ihan vitusti oikeesti, se kuolee toho. Katsotaan, onko... Näkyykö se? Ehkä se selviää näin. Katsotaan fast forward viikko. No
niin, nyt noit setit tuolla noin, niin ne on sosia about kädenlämpöisiä. Ne on ollut siinä varmaan joku 5 tuntia, ehkä 6 tuntia. Sitten meidän pitää laittaa tää sinne 30-35 asteiseen veteen. Ja sitten kootaan ne tonne, kun se on lillunut siinä 15 min. Toi on aika härski, miten mun pitäisi vittu arvioida noi lämpötilat. No oikeesti arvioi jo, mutta tota. Niin, siellä on vettä, sit dumpataan nää sinne. Hiiva on tosiaan sieni, mutta se ei kasvata rihmastoa. Tästä voi tulla maksimissaan kai jotain 20%, koska tämmöiset hiivat niinku kuolee jossain siinä kohdalla. Ja sit sitä pitäisi tislata, et siitä tulee vahvempaa. Wow! Holy shit, siinä sitä on. Vitun hiiva. Nää lämmöt on nyt sit mitattu silleen, että on silleen pikkusen kuuma, kun sitä koskee, niin se on ehkä 28 astetta tai vähän päälle. Tän piti olla 30-35, niin mä pistin kans silleen vähän kuumempaa kuin mitä tää on. Saattaa kustaa ihan vitusti, mutta tää ainakin kuplii, niin mä sanoisin, että se niinku toimii, se hiiva sitten salee. Semmoset setit. Toi oli ehkä vähän epäoptimaalista, mut katsellaan. Sit viedään broidikaappiin, kaappiin piiloon. Katsellaan myöhemmin. Ja sitten tosiaan, siinä on se minttu. Katsotaan kanssa tän videon lopussa, onko siihen kasvanut lehtiä. Ja tässä on Jukka-palmo. Sanokaa hei Jukalle. Jukka on ihan vitun chill. Unirytmi kunnossa, kuten huomaat. Ja tosta me tiedetään, että tää ne toimii, kun se puskee sieltä sitä ilmaa ulos. Mä kans selitin tän vesilukon vähän vammaisesti. Sen ainoa tarkoitus ei oo se, että pöly ei pääse sisään. Se on kanssa se, että tonne ei pääse ilmaa sisälle, tiiättekö. Olispa tää ämpäri läpinäkyvä. Mä haluisin nähdä tonne sisälle silleen kunnolla, mut kun ei voi. Tässä unboxataan tätä viiniä. Tää kävi sitten lopulta melkein kuukauden, että mä pistin tän viime kuun 17. päivä aluilleen. Ja tän kuun 11-12 se oli lopettanut käymisen. Tosta letkusta kun tolleen imasee ja laittaa sen letkun toisen pään alemmas kuin sen toisen, niin sieltä tulee tolleen maagisesti itsestään nestettä. Tadaa. Ja sitten me pistetään testipullo jääkaappiin venaamaan maisteluita. Noniin, Hyperbeast, mikä sai sut tänne casting couchille ottaa BBC:tä? Millainen alkoholi? Tosiaan täällä tää nyt ois. Meillä on yksi KPL-testipullo tätä. Tästä tuli vitun punasta. Nyt me Hyperbeastin kanssa maistetaan tätä. Tää on aika hyvä. Tää on oikeesti aika hyvää. Kyllä tää maistuu siltä, että tässä on aika paljon alkoholia, mutta on tää oikeesti ihan hyvää. Ei oo mitenkään erityisen paha. Maistuu aika samalta kuin se edellinen satsi tätä, mikä oli tehty samalla reseptillä. 5/5. Tässä on tosiaan tätä valmista Saasin Hajungu, se saa voi jo pingjiling, vaatsive pingjiling. Mut on tänään kutsuttu testaamaan tätä. Niin. Haju, tommonen niinku... Se haisee vähän marjaselta, kuka olisi voinut uskoa. Ei niinkään viiniltä, mut ihan aito. 3/5. Tuommoinen vähän niinku kitkerä, mut ihan aito. Siis kohtuu makea kuitenkin. Ja semmosia niinku hedelmäisiä, mitä ne on. Hints of taste type beat. Että mä antaisin tälle semmosen 3.5/5. Paljon tässä oli alkoholi. Ei se niinku kyllä mun mielestä tästä ihan hirveästi maistu. Et kyllä tätä voisi juoda ihan niinku tämmösenään. Tähän jos heittäisi vielä jotain vaikka russia niin tai jotain, niin... Very nice. Ihan siis 3.5/4. Et kyllä mä täällä voisin niinku kännit juua esiin. Joo, tosiaan tässä tää tekninen minttu-testi kanssa. Siihen kasvoi uudet lehdet, mut sit se kuoli. Eli ei toimi, jos pistää vaan tonne vettä ja sit tunkee sen siihen. Se ei oo, miten minttu toimii. Muistakaa tilaa, jos tilatututtaa, ja tykätä, jos tykätytyttää. Ja tilatkaa tarroja osoitteesta jusunbalsi.com. Kannatti viime videolla oikeesti valittaa siitä, että näitä ei oo mennyt enää kauheasti, kun niitä ei voi näyttää videolla tai menee mainokset, koska mä myin niitä välittömästi ihan helvetisti. Erityisesti kiitokset Tonille, joka tilasi niitä useita kymmeniä. Multa on kans tulossa uutta tarramallistoa joskus lähitulevaisuudessa, ja toivottavasti niitä voi näyttää videolla. Mä ostan... Pistä mullekin tulemaan veetit ja veetipermis mainittu. Se on ottien molo vähän liikaa.